alta. Karo myös. Pip pip. Katso, siinä on kansi päällä. Sori. Oho. Nyt tilattiin teidän ilo. No, kyllä täältä kohta löytyy toinen kohta, mikä on. Kato, kaikki tulee heti. Niin. Helvetti, laitto kannen päälle. Kohta kun ne päättää, että kuinka sen jätkät työnnetään yhteistuumin tää. Lopulta oli meille. Järven rannan. Kato! Se on videokuvaa vai? Ne pitämään jöötä. Ne pitämään jöötä. Anna pojille jöötä. Se oli aika hyvää sattumaa, että löysin uuden koiranpennin sillä lailla vaan, että yhdessä kennelissä, miten mä oon katsonut pitemmän aikaa, niin niille yleensä soppennuja ja ne tekee tosi harvoin, kun niillä on semmosia huippusukuisia näyttelykoiria. Niin soitin vaan sinne ja niillä ei ollut nettisivulla edes mitään pentulinkusta tai mitään. Sitten ne antoi mulle, se oli venäläinen nainen, mikä laski, se antoi mulle toisen numeron, niin sit siellä olikin Narttulla. Ja Narttulla niin oli 2 urospentua. Saan maanantai haettua kotiin sen. Mä ajattelin, että mä otin samalle päivälle ton Bradin lopetusajan, niin se on helpompaa itselle, kun saa saman päivän sen niin. Se ei toisi tuskasta, se elää päivääkään ilman koiraa. Niin ei Preopiinit oikein koirapuhusta. No ei. Se on koiran näköinen ystävä. Se on vähän tuollainen kavelin näköinen koira. Yksi istuu tuolla. No niin, nyt se kaipaa jo viereen. Joo. Ingo on nyt ihan selvästi niin kuin kaikista eniten ottaa pannariin toi homma. Ingo niin tykkäis, mitä kurasempaa, niin sen parempaa. Joo. No siellä istut nyt sit siellä. Sitten on aika jännä, että kun täälläkin on 6 sisaruksia täällä Bradilla, niin kasvattaako, että jos kaikille heti soitti hädissä, että käykää heti kuvaa taas koiria, ettei ole yhtä huonoa tuloksia Bradille. Monet sanoo, että ei ole rahaa. Nonni. Koiran eläminen ei sen omistajalle ole rahaa. Ei. Hyvin menee. Ei oo mulla mitään. Ei. Ei oo. Ei mulla oo mitään. Ei joku siellä taskus vähän niinku tuoksuu. Uskon nyt. Eilen kun käytiin Pikkupalomäessä, sitten oli yhdellä naisella niin kantarelliin pussilla suppilovahveroita silloin. Niin Robi oli ihan jee, namia! Suppilovahveroita, jes! Nyt se käveli pitkän matkaa sen naisen perässä siellä. Niin. Sehän naiset hyvä sieni. Ja me ajattelin, että me otan seuraaviin näyttelyihin se sit sieniin, niin me vien sit siellä kehässä. Nyt on mitään hyvää. Ei oo. Ei oo mitään hyvää. Niin, nyt on kuule kaikki hyvät loppuun. Nyt ei nyt kotonakaan mitään hyvää enää. Ei. Kaikki on syöty. Loput on juotu. Niin. Suuhun.
Topi on sieltä suurimmasta päästä. Mutta että se voi kyllä olla, että jos me kuultais mitä nämä koirat meistä ajattelee, niin kyllä varmaan monta kertaa katsoo, että niinku ihmettelee, että mitä meidän touhut on, että onkohan tos nyt mitään järkeä, mitä noi tekee. Kyllä Masi on aina välillä, kun se oikein katsoo sitä koron tää päätä, niin se varmaan jos sä osaat puhua samaa kieltä, niin sanoo, että mikähän siellä tossa on. Mä vielä ainakin tiesin, mitä mun kissa oli mielessä eilen, kun jäsin vahingossa hännän oven väliin. Se meni sen perässä nukkumaan, katsoi just semmosella ilmeellä, että haista paska. Ei mikä ihme sinä paskas sinne sohvalle. Se meinas antaa samalla mitalla takaa. Joo, mutta mä sanoinkin, että onneksi se paskan sohvalle puhisi äkkituoli. Jos se olisi käynyt kusemassa sohvalle ja paskannut mun lehmäntaljaman tolle, niin enemmän siinä olisi ollut kuule homma. No me helppo siirrata kukkaret siitä pois ja pyyhkiä sitä sohvaa, kun se ei jäänyt mitään jälkiä. Onko sun nahkasohva? Tai siis ei, kun sillä on kangassohva. Siihen kun oot pistänyt kuule, niin se on imeytynyt sinne. Eikä mitään, se on 2 kuukautta vanha se sohva. Et se on just ostettu 1000 euron sohva, niin kyllä on kulman niin vaan, niin kyllä se on vähän ottanut päähän. Se on oikein mitenkä pesekään, kun ei se ole mitään irtopäälliviä. se on jollain kuiva yritettävä. Missä vielä kun se haisee.